Moikka, mun nimi on Jutta Kyllönen ja mä oon Miss Suomi semifinaalisti 2019. Ja mä törmäsin sosiaalisessa mediassa tähän Emme kiusaa -kampanjaan ja halusin ehdottomasti lähteä suojelijaksi mukaan. Mä oon joutunut kiusatuksi ihan henkisesti ja fyysisesti. Sieltä löytyy tönimistä, nimittelyä, syrjimistä ja vähän semmoista vakavempaakin fyysistä kiusaamista. Mutta mulle harrastukset on aina ollut tosi tärkeitä ja onneksi aina kun on päässyt omien harrastusten pariin, niin siellä ei ole tarvinnut pelätä, että joutuisi kiusatuksi, vaan voinut olla ihan oma itsensä. Joten mä toivoisin, että niin kuin koulussa, niin myös harrastuksissakin lapset, nuoret ja miksei aikuisetkin, niin pystyisi olemaan täysin omia itseään eikä tarvitsisi pelätä tulla kiusatuksi.